Hei ja tervetuloa Upo uuden YouTube-kanavan Althi Alternative History pariin. Tällä upoudella YouTube-kanavalla tulee lähiaikoina videota, jos monenlaista aiheesta, jos toisesta, vaihtoehtoisen historian käänteisiin liittyen. Kansan kielelle selitettynä vaihtoehtoinen historia on historian tutkimuksen ja jossittelun yhdistelmää. Eli toisin sanoen pohditaan sitä, miltä tämä meidän nykypäivä näyttäisi niin täällä Suomessa kuin ulkomaillakin, jos jotkin asiat maailman historiassa olisivat menneet toisella tavalla. Tälle kanavalle tulen tekemään videoita niin vähän kevyemmistä aiheista kuin myös hieman vakavammistakin aiheista. Mutta sen tulen takaamaan arvon tämän kanavan tilaajat, että tälle kanavalle tulee monenlaisia mielenkiintoisia näkökulmia ja yksityiskohtien kertomisia vaihtoehtoisen historian käänteistä. Olen itse ollut peruskoulussa oikein etevä historiassa. Sain 8-luokalla 10 siitä ja se tuli tietenkin sitten mun päättötodistukseen. Ja olen jo hyvin pitkä ollut hyvin kiinnostunut monenlaisesta historiasta ja aivan viime aikoina tämmöinen vaihtoehtoinen historia on alkanut kiinnostamaan allekirjoittanutta oikein paljon ja olen jo kirjoittanut erilaisia tekstejä monenlaisista aiheista tämän genren sisällä. Ja luultavammin tulen tekemään niistä joistakin aiheista videoita, jotka sitten julkaisin täällä teidän iloksenne ja mielenkiintonne kartoittamiseksi. Mutta eipä meitsillä ole tämän enempää kerrottavaa, että lähiaikoina alkaa tulla videoita hyvin mielenkiintoisista aiheista, laidasta laitaan, ja haluan tehdä kaikkeni, että viihtyy sitten minun tarinatuokioitteni äärellä. Mutta eipä tämän enempää, kun vielä kerran toivotan teidät kaikki tilaajat tervetulleeksi ja tervetuloa viihtymään vaihtoehtoisen historian käänteiden parissa. Päätän videoni tähän näin.